Huomenta ihmiset. No niin, päivää kaikille. Päivää kaikille. Hei kaikille. Moi kaikki. Niin, päivää kaikille. Päivää. Mä sain siis tossa pari päivää sitten kommentin, että mä en enää muista miten se kommentti meni, mutta jotenkin, että mua on seurailtu tässä ja sitten mä katosin 2 vuodeksi, että mihin mä katosin ja miksi ja mitä mulle kuuluu nyt ja miten mulla menee nytten, niin kuulkaas vaan, siis 2 vuoteen on mahtunut niin paljon, että mä en edes tiedä. Tää on tosi, sanotaan jo koomista, niinku, että tää on niinku, että vaan mulle voi tapahtua näin. Mutta siis joo, eli tää on siis niin koomista, että niinku, siis mä oikeesti naurattaa tehdä tää video. Niinku, kenen muun elämä voi mennä tälleen? Aloitetaan siis siitä, eli siis 2 vuotta sitten oli 2022 vuosi. Pieni hetki siis, oli vuosi 2021, ei 2022. Mä en yhtään muista mikä mun niinku viimeisin video olisi ollut silloin. Mutta ne jotka katsomaan silloin muistaa varmaankin, että mä olin vielä opiskelija. Opiskelin parturikampaajaksi silloin. Mä asuin mun siskon kanssa siinä kämpässä, josta mä tein sen videon. Ja siitä mulla oli 3 rottaa. Siis päällimmäisenä syynä, miksi mä lopetin tekemään YouTubea, oli se, että mulla tapahtui tosi, miten taas selittäisi, traumaattinen tapahtuma elämässä. Ja no, ainut mitä mä nyt voisin sanoa siitä on, että olin siis tietynlaisen rikoksen uhrina. Ja se vähän silleen stoppasi kaikki asiat mun elämässä sillä hetkellä. Niin en oikeastaan edes muista, että olisin niinku ajatellut koko YouTube-asiaa sillä hetkellä, koska se oli niin valtava asia. Ja on edelleen. Mutta siis, no, siitä ei sen kummemmin. Kävin kouluni loppuun, valmistuin parturikampaajaksi vuonna 2022 elokuussa. Sain hienon lakin ja sain työpaikan heti sitten ja olin siellä töissä ja ei no vitsi, mä unohdin tästä yhden asian. Valmistuin elokuussa ja siis no sitä ennen sitä mun valmistumista niin muutin siis tänne uuteen asuntoon, koska ei sitten kuitenkaan mahduttu mun siskon kanssa saman katon alle, kun ei ollut tarpeeksi yksityisyyttä. Ja siinä oli paljon muutakin. Niin tosiaan muutin tänne yksiöön asumaan ja oon täällä nyt asunut jo kohta 2 vuotta. Mutta siis tänne muutin ja voin tehdä tästä jossain vaiheessa videon. Sit mun sänky on siis tällä hetkellä rikki, niin älkää kysykö miten mä rikoin sen, mutta kuitenkin. Niin mä odotan sitä, että toi saataisiin korjattua, niin sit mä voin tehdä tästä jonkun videon. Mitäköhän siitä menisi? Ehkä 5 vuotta. Niin, joo, 5 vuotta. Sitten tää mun sen hetkinen kumppani kosi mua. Me mentiin kihloihin. Tää tapahtui siis marraskuussa 2022. Mentiin kihloihin. Elämä oli aika erilaista. Siis mä olin töissä ja en mä niinku mitään. Sitten siitä 5 vuotta eteenpäin huhtikuussa vuonna 2023 tää mun kumppani ja minä erottiin. Ja mä olin siis hänen kanssa ollut siitä asti, kun mä olin 16-vuotias ja silloin mä olin täyttämässä 20. Eli oltiin siis oltu aika niinku kauan ikään nähden yhdessä, niin se oli tosi vaikea juttu mulle, tosi iso tapahtuma ja että niinku kaikki mun elämässä muuttui silloin. Ja siis
kaikista kivointa tässähän oli sitten se, että samaan syssyyn, siis ehkä 2 viikkoa tämän eron jälkeen, niin nämä mun 3 rottaa, jotka myös näkyi silloin parilla videoilla, niin mä jouduin lopettaa ne. Ne oli jo sitten aika vanhoja ja heille tuli sitten terveysongelmia, niin jouduin heviämään sitten piikille. Ja tämähän siis vaan oikein niin kun laittoi bensaa liekkeihin. Siis se oli ihan niin kuin elämäni kauheita aikaa. Siis oikeesti varmaan ollut se siis 2023 kevät. Siis se oli jotain niin hirveetä. Siis mä olin täällä yksin täällä asunnossa. Mulla ei ollut mun rottia, mun mies oli lähtenyt. Ja mä mietin täällä niinku elämääni silleen, että mitä mä niinku teen. Mutta siis, no se mitä mä tein oli, että kävin töissä. Siis mä tein töitä ihan koko ajan, siis aivan koko ajan mä niinku elin töissä. Ja siinä kesänä myös mä sairastuin tosi pahasti sellaiseen sairauteen, joka mulla on siis nyt koko mun loppuelämä. Olin aika paljon, oli niinku tosi rankkaa myös senkin takia, mutta siis se koko kesä meni aivan huits niinku en oikeastaan edes muista kauheasti. Muistan vaan mun 20-vuotissynttärit, ne oli ihan jees. Kesä meni, ja sit mä olin silleen, että nyt Jui, ja nyt siis eletään niin kuin jotain syyskuuta 2023. Mä olin, että nyt Jui, että nyt otat niskasta kiinni ja niin kuin haloo oikeesti, että ei tää elämä nyt tähän voi loppua. Et, siis ihan kauheahan suru mulla oli edelleen silloin niin kuin sekä rotista että mun edellisestä suhteessa, mutta siis mä olin, että no niin, nyt loppuu tää tämmönen saakeli turha paska. Mitäs mä sitten tein? Ostin itselleni uuden puhelimen. Menin hakemaan uuden tatuoinnin, ison sellaisen. Ja otin nenäkorun ja värjäsin mun hiukset. Eikö se ole aika tyypillinen, mitä ihminen tai nainen tekee sen jälkeen, kun on eronnut? Mut siis se oli oikeesti silleen tosi hyvää aikaa. Mä tein asioita, mistä mä tykkäsin ja alkoi tuntumaan silleen enemmän itseltä. Ja sitten kaiken niinku, kukkulaksi niin päätin sitten marraskuussa, että oli kerääntynyt aika paljon rahaa siinä mennessä, niin ajattelin sitten, että mä matkustan Lontooseen. Ja mä matkustin siis yksin sinne ja mä ajattelin, että tää on nyt niin kuin todistus siitä, että mä osaan elää yksin ilman ketään kumppania ja mä selviän yksin tässä maailmassa. Niin matkustin Lontooseen, olin siellä 3 yötä ja se oli tosi terapeuttinen reissu. Mulla on tosi ikävä sinne. Se oli niinku, opin itsestäni paljon sillä matkalla. No, siinä sitten tulin Lontoosta, niin sairastuin työuupumukseen. Olin sairastunut siihen jo periaatteessa silloin kevään aikana, mutta enhän mä sitä itselleni myöntänyt tälleen työnarkomaanina, vaan marraskuussa vasta sitten niin kun, perheenjäsenet kannusti mua siihen, että nyt Jui, aletaan vähän vähentämään työvuoroja, niin vähensin niitä sitten ja itkin kun ei ollut rahaa, koska siis kampaajan palkallahan, siis en ole yrittäjä, olen palkalla, niin kampaajan palkallahan ei siis eletä, jos tekee niin kuin vähemmän kuin perus 41 tuntia viikossa. Ai mitä se nyt on se perus? No anyway. Mitäs sitten? Mitäs on sitten seuraavana? Eli tästähän ei ole siis edes kauhean kauan aikaa. Tästä on niinku puolisen vuotta siis. Eli oli siis marraskuu 2023. No melkein siis heti kun mä tulin sieltä Lontoosta, niin mä olin siis käynyt tässä aikana niin todella paljon treffeillä. Ihan vaan sen takia, että sais muuta ajateltavaa ja sitten, no en mä tiedä, siis edelleen etsin silloin sitä kumppania, jonka kanssa mennä naimisiin ja viettää elämänsä niin kuin loppuun asti, niin sitten silloin kun tulin Lontoosta, niin sitten mä tapasin tällaisen henkilön, jonka nimi on Emil. Eli hän, joka on ollut näissä mun videoissa. Tapasin siis mun nykyisen kumppanin. Ja
Mä muistan, että just olikohan se päivä ennen kuin mä tapasin Emilin, niin mä olin kirjoittanut mun päiväkirjaan, että voisiko joku antaa mulle syyn elää. Ja sitten hän ilmestyi tarjottimella eteeni. Tässä niin tosiaan, sitten siinä tuli uusi vuosi ja oli joulut ja muuttu vuodeksi 2024, mitä eletään nytten. Nyt on huhtikuu. Ei vittu, kun nyt on toukokuu. Sitten mä jossain vaiheessa ryhdyin taas tekemään ihan normimäärän töitä, kun koin, että jaksan taas ja olen sitä nyt tehnyt. Vastaus kysymykseen, mitä mulle kuuluu tällä hetkellä. Siis mulle kuuluu yllättävän hyvää. Tai niinku jos elämä on mennyt noin huonosti, miten se meni viime vuonna, niin ei siitä huonommaksi kyllä voi mennä. Eli siis suunta on vaan ylöspäin. Niin nyt menee ihan hyvin. Olen matkustellut tässä. Kävin Italiassa ja sitten Itävallassa. Aloitan terapian ihan kohta, jota mä oon oottanut tosi kauan. Mä oon siitä tosi iloinen. Et ihan siis hyvinhän tässä on pullot uunissa, niin kuin isä sanoi mulle. Mulle kyllä kuuluu ihan hyvää. Miten mä niinku lopetan tällaisen? En mä osaa enää tehdä mitään videoita enää. En mä tiedä siis... Toivottavasti tähän vastasi edes tän yhden henkilön kysymyksiin. Ja toivottavasti kaikki mun tilaajat tulis takaisin katsomaan mun videoita. Ei tässä kai muuta. Mutta hei hei! Nähdään seuraavassa videossa. Moro!